päällä. No niin, tässä se vaari ajelee paloautoa, mennään tuonne paikalle, kohtaa palaa. Siellä on tietä näkyvissä. No nyt olemme päässeet tänne palopaikalle. Paloauto on jo tässä valmiina. Otetaan letkut esille, että päästään sammuttamaan paloa. On hyvä pukea paineilmalaitteet, jotta ei pääse savua henkeen. Täytyypä sovitella niitä kasvoille. Noin. Jaha, tässä on minulla lämpökamera. Lämpökameralla nähdään, missä on tulipalo. Nyt olen valmis. Otetaanpas letkusta kiinni. Noin. Hop. Jalka vielä tälle puolelle. Ja nyt minä olen valmis. Joko mennään sammuttamaan? No mennään. Näin. Jaha, jopas tuolta tulee paljon savua. Nyt ruvetaan sammuttamaan. Noin, jauhesammuttimella tuonne päin. Kyllä se tulipalo siitä sammuu. Hyvin se sammuu. Noin. Jaha, paloautoakin on hyvä vähän jäähdytellä, koska on niin kovin kuuma täällä. Ja nyt alkaa palo vihdoinkin sammua. Nyt se sammui. Hyvä. Tulipalo on sammutettu. Ja nyt voidaan riisua paineilmalaite pois päältä. Ja paloauto voidaan pakata jälleen takaisin. Kaikki letkut mukaan ja sitten takaisin paloasemalle. Ja nytpä ajellaan takaisin paloasemalle. Olipas kiva ja jännittävä reissu. Hei hei!